Ja se on jälleen oikein iso lämmin terska teille kaikille. Mä olen The OVM ja tervetuloa takaisin Skyrim Let's Playin pariin. Ja juu, siitä onkin jo hetki, kun me ollaan... Teillehän se ei näytä oikeastaan miltä, että tässä olisi ollut mitään aikaa, mutta mulle se on aika pitkä aika, kun mä oon viimeksi tätä kuvannut, tätä Let's Playtä. Ja juu, nyt onkin jo pitkästä aikaa taas sitten aika palata tähän näin. Juu. Ja homman nimi on se, että meidän on tarkoitus nyt mennä sieniin sienestämään Dark Elfejä. Ei mitä? Siis juu. Eli siis sana on kaikissa muodossa melkeinpä niin. Meillä on Dark Elfi, joka asuu sienessä. Ja meidän pitää mennä sille puhumaan ja se vie meidät eteenpäin. Tuolla olisi sidequestia, mikä mun pitäisi suorittaa, mutta mä suoritan se off-kameralla, koska kaikki no, tollaset, nee, sellaista jaksa ikinä katella. Tästä muutenkin tuli sitä, tää Let's Play on muutenkin melkein loppumaton, niin Mutta juu. Tosiaan siitä on ollut aivan liian pitkä aika, kun mä oon tätä viimeksi pelannut, joten eiköhän sitten, no, pelata sitten. Tosiaan tässä oli just muutama päivä sitten, kaveritten kanssa pidettiin lanit, ja se oli se kolmen päivän video, tai se kolmen päivän, milloin mä en tehnyt videota, oli just siinä, sen takia kun mä olin siellä laneilla. Jaha. Siellä on joku mölliäinen taas mun perässä. No terve vaan sullekin. Pitääkö mun lyödä sua? Ai... Niin. Sitä minäkin. No, niin. Oltiin siis siellä ja sieltä tuli kuvattua kai jonkin sorttista. Ja siellä on joku tappelu menossa. Siinä tulisi kuvattua videota. Hetkonen! Joo, unohdetaan tuo ja jatketaan matkaa. Mitä ihmettä te teette? Ja sä äänet spämmis sitä. Mikä ihme sinä olet? No joo, sä voit pitää sen turpas kiinni. Ja antaa mulle sun roubin. Joo, se olikin... Se kaikki kuolee yhtäkkiä. Kaikki palaa. Ja kuolee. Raavaa. Hei. Noi. Sitten... Niin. Niin. Niistä laneista. Juu, siellä tulikin tehtyä omalta kohtanani eräänlainen ennätys. Nimittäin valvoin 60 tuntia putkeen. Että ihan sellaan sen puoli, että koettelemus sinänsä. Mutta hauskaa oli. Ei voi muuta sanoa. Ja jos... No jaa. No tossa ei ole. Sitten... Mennään sieneen. Nyt ollaan sienissä. Sanan kaikissa muodossa. Sitten... Noin, sitten sieni alkaa potkaista. Oi. First it's Ash Spawn. You again. Didn't I see you in Ravenrock? You refer to the tomes of esoteric knowledge that old Hermaeus Mora has scattered throughout the world? Is this somehow connected to your search for Mir? Have you? The actual Arcana Infinium? That's... I've searched for it myself for many years, without success.
Well then, you should know better than anyone that Hermaeus Mora is not to be trifled with. But he is subtler than most of the other Daedric princes, as you would expect of the Prince of Knowledge and Fate. You seem to have escaped the fate of many who find themselves ensnared forever by the lore of his secrets. Or perhaps not. Found one? Yes. And you read it too, didn't you? Don't try to deny it. You've got the look. I can see it now. Dangerous knowledge is still knowledge and therefore useful. Usually turns out to be the most useful in my experience. Now that is a dangerous path indeed. Hermaeus Mora gives nothing away for free. You may end up like Mirak, of course. Two power mad dragonborn. It could be very interesting. Oh yes, they're not hard to locate once you know how to look for. I have one here that I've been using to locate more. Yes, I haven't been idle while this fascinating madness engulfed Solstheim. But my book isn't what you're looking for. I'm quite sure it is unconnected with this Mirak. But I do know where to find a black book that can help you. Yes, I do. I haven't been able to get it, but maybe together we can unlock the secrets the Dwemer left behind. Forbidden knowledge was somewhat of a specialty of the dwarves, eh? You don't think they would just leave it alone? It seems the ancient Dwemer discovered this book and took it to study. I found their reading room in the ruins of Nachardak. The book is there, but it's sealed in a protective case. I wasn't able to open. But perhaps the two of us together will be able to get at the book. To Nachardak then. Follow me. Juu. Eli siis hommahan menee sillä, me haetaan kirja, luetaan se ja bla bla bla, homma jatkuu ja jne, tarvitaan Mirak ja sitten sen jälkeen mennään, sen jälkeen tämä on tässä. Mutta niin nyt sitten yksi asia, josta mä haluan myös sanoa, on se, että mä oon viimeinkin, kuten mä silloin kauan sitten puhuin siitä Unchartedista siinä yhdessä videossa, ja tein siitä semmoisen niin sanotun reviewn siinä videon aikana, niin, ja lupasin, että tällaista puhelua tulee lisääkin peleistä, kun niihin viimeinkin pääsen käsiksi. Ja sehän nyt on sillä, että meikä on viimeinkin saanut ja pelannut niin Ratchet & Clank rebootin. Ja ihan ensimmäiseksi mind blown. Se peli on se on must have. Jos on vähänkin Ratchet & Clank -fani, niin se on niinku sun pitää hommata se. Se on aivan uskomaton tekele. Se on jotain. Se on aivan jotain muuta. Se niinku graafisesti se pärjää Uncharted 4:lle tosi hyvin. Ei ehkä ihan yhtä vai ehkä ihan yhtä hyvä kuin niin se itse Uncharted, mutta niin tosi hyvä. Tosi hyvin graafisesti. Kontrollit aivan hunajaiset. Ja se tarina, se seuraa tosi hyvin sitä alkuperäistä. Se oli tosi kiva nähdä, että ne, miten siinä niinku, niin kunnioitetaan sitä alkuperäistä Ratchet & Clankia. Se oli tosi kiva nähdä, että se oli, ne piti sen siinä. Ja monissa Ratchet & Clankeissa, mitä nyt vähän viime aikoina on tullut, on ongelmana se että on ollut ongelmana se, että ne on ollut tosi lyhyitä. Mutta niin viimeinkin, tuossa oli vähän pituutta siinä rebootissa. Se ei mennyt sillä niinku ihan niinku tosta noin. Ja se oli tosi hyvä myös. Mutta se on vähän niinku tähän näin. Noin. Noin.
Hammer certainly knew how to build for the ages. These towers have outlasted their creator's time and many. The book is housed inside that dome. I'll need to unlock the door for us. Let's get on with it. The Dwemer of Najardak appear to have been fond of these control pedestals. Luckily, I found a cube to operate it inside on my last visit. I sealed the door when I left to keep out ignorant meddlers. Let me unlock it. The book is just inside. So tantalizingly close. But trust me, no magic will open that. I'd have had the book already if it could. No, we'll have to do this the hard way. If we can restore the steam supply to this room, I'm certain I can open it. As you'll see, that's easier said than done. This way to the boilers.